Päivää pitkin valuu töissä runsas hikivana, kun unohtui se ennen lomaa luotu salasana. Vuoden tärkein miitsi alkamassa vartin päästä. Pelaa Raimo aikaa, puhu niille vaikka säästä. Mikä se oli? Mikä se salasana oli? Kuverty, YKK Nevi 6. Aurinko, kikkeeli, password I love you. Kuverty, lol moi ASD. Helsinki, Makara, mitä helvettiä mä teen? Naamastani hike lahja solmiolla. Ei ketään ole vielä töissä IT-osastolla. Manifestoin töihin palusta kyl mukavamman, mut Teneriffa kärvensi taas faijan muistikamman. Mikä se oli? Mikä se salasana oli? Kuverty, YKK Nevi 6. Aurinko, kikkeeli, password I love you. Kuverty, lol moi ASD. Helsinki, Makara, mitä helvettiä mä teen? Vai mikä se oli? Äidin nimi vai lapsuuden koti? Syntymäaika vai kolmas nimi? Tai ala-asteen ihastukseni sini? Mikä se salasana oli? Kuverty, YKK Nevi 6. Aurinko, kikkeeli, password I love you. Kuverty, lol moi ASD. Helsinki, Makara, mitä helvettiä mä teen?